Nuorten rantakerho pitää aarejahdin. Minä aion voittaa. Aallokko löysi voittajansa. Maistuuko koukospirtelö? Hienoa. Kiitti, Skipper. Kyllä nyt kelpaa. Ei puhelinta häiritsemässä, kukaan ei huu. Barbie! Tämä on hätätapaus! Chelsea, mikä hätänä? Lasten rantakerho pitää aarejahdin. Minä aion voittaa. Olen voittaja. Voitan jutuissa. Aarejahdissa, hipassa. Jos on palkinto, pitäkää varanne. Tässä lista. Hajannutaan Barbie etsi Stacyn kanssa ja Skipper minun. Tilannekatsaus 2 tunnin päästä. Kysyttävää? Joo. Pitäisi ottaa valokuva, jossa on koralliriutta. Kuinka aiot päästä sen luokse? Niinpä, Barbie! Mahtavaa! Ekana on pullonkorkki. Eiköhän se löydy. Bingo! Koralliriutta kuva. Selvä on. Autatko vähän? Kuti. Tyttö maistuikin ihan muovilta. Näkyykö korkkeja? Hups. Saimme sen kuvan. Ja lisäksi nämä, tämän ja tämän. Kylläpä se oli lahjakas osteri. Lopuksi kookospähkinä. Meidän pitää kiivetä palmuun. Eikä. Luitko ihan oikein? Sen siirrytä pois mun nuoli. Hups. Koukospirtelle toki kyllä maistuu. Nappaa se pähkinä! Nyt rannalle! Tämä kisa voitetaan! Oi harmi! Me myöhästyimme. Meillä on kaikki ne jutut. Ja lievä aivotärähdys. Harmittaako? Ei. Meillä oli hauskaa yhdessä. Se oli mahtavaa. Te tulitte kakkosiksi. Tässä palkintonne. Huippua. Voi ei.